Katsotaan tämmönen. Yhdessä kohtaa niin näitä rumpujarrullisia Fiatteja, niin näitä tuli, voi sanoa, että kuukausittain niin lavetin päällä pajalle. Sen takia, että joko sinne oli tehty, mikä sitten yleensä paljastui vasta jälkeenpäin, että asiakas oli just ostanut auton tai muuta, niin vähän aika sitten tehty taakse jarruremontti, vaihdettu kengät. Tai sitten oli toinen vaihtoehto se, että se kuuluisa sukulaismies oli ruvennut tekemään sinne takajarruremonttia ja oli saanut kyllä purettua sieltä kengät pois, mutta sitten se homma oli niinku jäänyt siihen, että hän ei saanut sinne millään niitä kenkiä takaisin. Ja sitten kun sitä oli viikon verran odoteltu, että ne kenkät saataisiin takaisin, niin sitten loppujen lopuksi oli tämmöisen pienen sanaharkan jälkeen tilattu hinausauto. Niin mä koitin tätä aina, kun oli jotain oppisopimuskavereita tai muita, niin opettaa, että älkää, tämä ei nyt ole edes, hypätään vähän takaisin, tämä ei ole nyt niin kuin edes se pahin, tämä on nyt vähän siitä huono versio, tämä on grande punto. Ja tässä on jo paljon pienempi tämä napaosa, ja sitten nämä kenkät ei jää tänne taakse niin paljon, että tässä kiinnityksiä pääsee käsiksi, tämä on muutenkin yksinkertaisempi. Että tässä ei oikeastaan ole, kun tuo käsijarruvaijerin saaminen tuonne paikalleen on vähän paha. Mutta kaikissa näissä Fiateissa, missä on rumpujarrut takana, niin ei kannattaisi koittaa asentaa niitä kenkiä sillain, että tämä napa on tässä paikallansa. Ykköskoppanen punto oli tästä ehkä tietyissä versioissa niin kaikkein pahin, että niitä oli lähes mahdoton saada niitä rojuja sinne niin kuin paikallensa, jos tämä oli paikallaan. Niin siinä oli muistaakseni jotain semmoisia vielä, että nämä jouset tuli tänne takapuolelle, eikä niitä saanut kasattua tässä niin kuin valmiina eikä muuta. Ja nyt voi tulla vähän pahaa ääntä, kun taas saadaan, kun me tässä niin kuin sillain yhdellä kädellä tämä tehtyä. Koska näissä lähtee tämä napakasetti tällä käsi vetämällä pois. Eikä purkaannut laakeri, jos ei ole ihan idiootti. Hassua kyllä, jos oikein muistan nyt, niin levyjarrullisissa autoissa, eli vaikka Stiilossa, niin niissä yleensä joutuu käyttämään ulosvetäjää ja uutta joutuu vähän mänttäämään paikalle ja muuta. Sen verran täytyy vaan näissä katsoa. Tämä on myös sellainen Fiat-klassikko. Täällä on tämmöinen takanakin sit tämmönen iso irtospeisseri ja sitten tuolla on vielä toinen. Joskus taistuu semmonenkin, että jompikumpi nosto oli hukattu ja joku T7 oli lätänyt uuden vaijerin tai ton laakerin kapan sinne paikalle ja jompikumpi näistä puuttuu ja sitten oli mennyt kaikki Rexbox. Ja yksi mitä Fiatissa täytyy sit kannattaa aina, kun näihin tekee jotain hommia, niin katsoa. Täälläkin oli meinaan sitten ne perinneylläri toisella puolella. Eli yksi jengaton pyörän pultti. Ja tässä toisessa laakerikapassa on yksi jengaton reikä. Tässä se noista nyt oli. Se on toi tossa. Se on ihan silleen. Niin tää oli näissä semmonen niin kuin ihan vakio juttu, että Fiatissa kestää todella huonosti pyöränpulttien jengat. Ja aina kun näistä ottaa pultit jostain syystä pois, niin niitä on itsellä sellainen tapa, että mä aina katon missä kunnossa ne on. Tää on näitten niin kuin semmonen tauti jostain syystä, että tuo, vaikka niitä ei olisi sinällään niin kuin, hirvittävästi edes ylikiristetty, mutta niissä on aika lyhyt toi jenka tossa ja jotain niissä on materiaalissa vähän pielessä, koska yleensä sitten kun niihin on vaihdettu tarvikenapakasetti, niin sitten tämä monesti niin kuin loppuu tämä ongelma, että ne kestää paremmin noi kierteet niistä mun mielestäni. Siellä ei vissiin oikein Italiaan ole ajatellut sitä, että niihin koskaan vaihdeltaisiin niin kesä- ja talvirenkaita jatkuvalla syötöllä, että se on vähän sillain Välimeren auringossa unohdettu tämä kyseinen homma.